Nautinko työstäni? Totta kai nautin, koska kahta samanlaista päivää ei ole. Kaikki päivät ovat erilaisia. Joka päivä voidaan löytää jotain uutta, mikä auttaa sitten tuotteen kanssa ja viljelijöitä toimimaan paremmin. Minun työni on traktorin kokonaisvaltainen testaus, prototyypit ja ohjelmistot, moottorit, nostolaitteet, kuormaimet, renkaat. Kaikki osat, mitkä liittyy traktoriin. Testataan ne niin, että ne on turvallisia laittaa meidän asiakkaalle testiin, kuten tämä takana oleva traktori on lähdössä testiin asiakkaalle. Minä olen Marko, olen koeajaja. Yhteyksiä tulee viljelijöiltä ja meidän testauspaikoilta ja myyjiltä 10-50 puhelinsoittoa päivässä, riippuen päivästä, onko onnistettu vai ei. Ja se auttaa meitä tässä työssä erittäin paljon ja se palaute on todella tervetullutta, vaikka sitä tulee välillä hyvinkin paljon. Kaikki alkuperäiset osat testataan ensin laboratoriossa ja sitten ne myös asennetaan traktoriin ja testataan uudelleen ja siitä syystä alkuperäisiä osia kannattaa käyttää. Me täällä tehdään tämmöisiä tuotteita periaatteessa keskellä ei mitään. Keskellä metsää, keskellä Suomea ja pärjätään tässä toiminnassa hyvin. Sisu on ehdottomasti sitä, että me korjataan ongelmat, jos niitä on, eikä jäädä ihmettelemään, missä on vikaa, vaan korjataan.